vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden... Mä en tiedä, onko tää indie-peli, tää todennäköisesti on. Mutta tää on Always Sometimes Monsters. Ja mikä tässä tekee mielenkiintoista on se, että... Tää peli käy läpi sen, että sä menetät kaiken. Ja sit sun pitää niinku viimeisillä hetkillä koittaa redeemata ne, elikkä saa ne niinku kaikkia toki se... Mutta sitä enemmän, mitä mä puhun tästä pelistä, niin sitä enemmän vaan annan siitä edelle. Niin kun annan teille siitä niin kun spoileria. Joten mennään tähän. Mä en oo siis pelannut tätä, mutta mä oon kuullut ainoastaan hyvää tästä. Ja mä oon oottanut tätä peliä jonkin aikaa. Ja se viimeinkin tuli tässä vähän aikaa sitten, joten... Here we go! New game! Let's go! Kova musiikki. Hei! Kukas sä... Okei. Okay. Stop! Wait! Where the hell do you think you're running off without me? Ja by the way, tässä tulee olemaan aika paljon minun ääninäyttelemistä, joten jos teillä on jotain sitä vastaan, niin älkää katsoko tätä sarjaa. I am the boss, so you don't make a move until I tell you what to do. Got it? I thought I told you already. Once I paid, then we're through. I don't need you controlling me anymore. No, you ain't finished working yet. There's plenty of people I still need killed. You don't get to say anything until I decide you're done spilling blood. Okei, okay, tää jatka palkkaa ihmisiä nähtävästi murhaamaan, joten... Great. You checked the privilege at the door when you signed up for this job. Here I make the rules and here I decide what happens. That's what you signed up for, right? Hep-hop! Hey, what did I just tell you? You ain't going anywhere unless I say so. Well, fuck you! Haista perse! Mä menen pois! Mä en tykkä tappamisesta! I'm telling you, you're making a mistake! Don't do something we'll all regret! Mä en... regretta mitään! Mikäs huivi jätkä sä oot? Excuse me, sirs, got a minute or a dollar? Hard times all around. Smelly vagabond, fuck! Get the hell out of my way! Whoa, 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 whoa! Whoa! Vähän se tota... Kieltä vähän tota, älähän nyt innostu, vanha ukko. We don't have anything for you! Oh, I have that one before. Probably from you, too. Different day, different street. Who knows, maybe we used to know each other. Can you imagine that? Winded up back here again. Mä en enää muista, minkälaisen äänen mä tänään. God damn, Cisco! Psycho, are you as fucked in the head? Get the hell out of my way! Right, we gotta keep things moving along. Before you go, though, there's something I think you ought to take a look at. Sillä on pyssy! What the hell is this? Sä oot tappaja ja sä et ymmärrä, et sillä on ase kädessä. Well, you might say I've been expecting you. Does it feel familiar standing on this end of the barrel? Or would you feel more comfortable with your own piece drawn? Go ahead, I'll wait. That's right, aim it right between my eyes. What the hell do you want, you nutjob? What do I want? I like playing games, don't you? What do you say to giving me a... Kokeillaan suuresta, mä en osaa näkään tänään englantia. What do you say to giving mine a spin? I don't know what this fool's smoking, but if he doesn't put that gun down right now, you put a hole in his head! Of course, you can hurry this along if you like, and we can all be done with it if you wish. Like any of this matters anyway. I want to tell you a story though, one about the many choices we all make. At the end of it, you can decide what to do. The only rule in the game? Let me finish. No interruptions. Then the choice is yours. Or we can pull the trigger right now. Sounds a lot less time consuming, doesn't it? Either way, the choice is always yours. Kuunnella! If you won't put that gun down, fine. Talk fast. There are many roads between yours and mine. But all roads start from this source.
Oltiinko myönnytty, että on se hahmo, mistä tää nyt tulee kertomaan? Koska se voi olla todennäköistä. You have been dragged to a party by someone? What if that party was life itself? Led by the nose, barely wanting to take part? Did you even have the choice not to go? It would take something miraculous to change you. But would you know the opportunity when it knocked? Mun pitäis lopettaa äänen tekeminen, mä en osaa näköjään puhua silloin samaan aikaan. Fairweather friends are sometimes hard to sort. A man with opportunities to spare knows this best. One such man of opportunity threw a party. He was looking for someone special, important. Not a lover, not a friend. He was looking for someone of substance. Whether it was right choice or not, that's still up for debate. That night, they toasted ambition, success, and more. Little did they know how steep the mountain was. Kysymysmerkki. Määrit tuli maailmaan, ei ole enää C-pietone. Okei, me ollaan tää tumman mies tässä. Okei, moi. Hello, lady. Come on, hurry up. Okei, mun ei ehkä pitäisi tehdä naisääni, mut voidaan. Or did you change your mind? You can even all these people over and just leave me to take care of them, Larry. Okei, mä en tee näitä tuota naisääntä, sorry. They're all weird. Why can't you have a normal friends? They're all work friends. Writers, artists, wannabes. You know, like the one I was telling you about. Boss wants me to sign someone by next week. But I still haven't got a clue what I'm looking for. Well, just pick someone who's gonna do a good job. I don't want you getting fired over some fuck-up. This apartment's way too nice for that. Yeah, okay, I love you too. Oh, toi on mun tyttöystävä. Okay. So, me pitää tehdä joku valita. Miksi sä olet yksinä? Kajuki Julini! Oh, kajusapa! Miau. Nice kitty. Mä oisin ajattelut, että sä sanonut nice pussy. Wow! Larry, congratulations. I heard about the new job. Well, there's still a lot to do. Nonsense, let's toast to your success. Can I interest you in some white wine? I'll only be having one drink tonight. White wine does sound lovely though. Maybe later. Gotta see who else is here. Okay. Ja totta kai me mennään siviilisärjestöön oikeassa järjestyksessä, elikkä naiset ensin. Great party, Larry. Really glad I could make it. Well, I'm glad you're here too. Did I tell you about this red wine I found? Give me a second, I'll go get some for you. We can toast, it'll be great. The wife says I can have more than one tonight. Then again, I'm a sucker for a good vintage. Maybe later. Gotta see who it is. Blah, blah. Okay, and a sap. Ooh, sulla on kiva tyyli. Pakko mennä. Hey Larry, congratulations on the new job. Thanks, it's been a long time coming. Well earned though. What do you say to toasting? I've got this gin I wanted to polish up. Taking it easy tonight. Only one drink. Gin does sound like a good choice though. Ja meidän pitää nähdä kuka muita täällä on. Mitäs jatka? Whoa! Mikä ilme? Hey, happy birthday! Other than new job, you get anything else? Anything from the wife? Do lectures count? Don't bother with that, live it up! I've got this bottle of bourbon, we can toast! I'm only allowed one drink tonight. Perhaps the bourbon could be it. Ei, meidän pitää nyt katsoa mitä kaikkia tyyppejä täällä on. Sun ihan väri on eri kuin tossa sun spriteissa. That food from earlier, what did you get it? And where did you get it? You'd have to ask Belinda, I've got no idea. You're really lucky to have her. We should toast, celebrate the night. I brought the bottle of tequila. Trying to take it easy tonight with one drink. Jaa, me ollaan tää tehty aikaisemmin, joten eikä vuoksi kaikki kanssa. Tää näyttää. Oh yeah! Hey, you're the host of this party, right? Yeah, I am. Can I get you anything? Well, I was wondering if you had any unoccupied bedrooms around here. I don't think so. Why? Oh. No, definitely not. Mitä? Mä oisin kyllä ihan... No. Have fun. What the fuck? Oh, I will. Oot sä vähän niinku jakorasia tässä partissa? Miks sulla on huppu päällä? Whoa, wow, onks toi Tony Stark? Hey man, good to see ya. The bar is pretty big. You don't say. Why don't we take a second and toast? I've got this bottle of whiskey. I'm not drinking much tonight, only one. Bää. Piskipakku vois kyllä olla semmonen, minkä mä voisin kyllä ottaa. Tonne mä en pääse. Mitäs pitkä tukka? Wow, kunnon jokkari! Wow, Larry, great apartment! Ah, the wife picked it out. She doing well? We should toast to her health.
I brought this rum for you. I'm cutting down to one drink tonight. Jaadi. Mä en jaksa jutella teille kaikille, haisake pölly. Mitäs sä? Mun vaimo. No tääkin näytti, ei sen puoleen. Hey, go easy on the boost tonight, all right, one drink limit. Mitäs teillä on? Larry, thanks for reminding me. It's been long, too long since we caught up. Hopefully next time it won't be so long. Well, while I get your attention, I got this bottle of scotch, wanna help? Trying to keep it slow tonight, only one drink, bye. Mä kyllä haluan viskiä. Viski, missä se viski oli? Täällä se viski oli. Noniin, otetaan se viskipaukku, koska viskipaukut on kovia. Alright, let's drink. Give me a second to run the perturbator. Tässä on mun avatyytömet. Mä muutan näitten ääniä niinku sekunnissa. Always happy to meet the ball and chain. Don't go anywhere, Larry. I'll be back for the patient before you know it. Oh, mä vaihoin. Mä vaihoin niinku tyyppiä, huhhuh. Yeah, it's just about time. He's waiting on me. He's waiting on us. Siis pitäis mun... Saanko mä valita joku tyyppi? Sä näytät vähän sille, sä oot niinku... Sä oot niinku... Vähän buffinu itses. Et sä ookaan. Vitsi, sä näytät jotakin siistille. Hello, tits! Hey, tissit! Hey, did you get a chance to talk to Larry? Jos mä valin heti tytön, se ilmiselvästi kertoo heti musta. Wow! No, kivat hiukset. Joo! Nyt mentiin. That's all I need! Hyvät hiukset. Oli just sanomassa sitä, että heti... This is the perfect opportunity to bring up that book you and Sam were working on. Niin tota heti, jos mä valihin niinku tytön niinku mä valihin, mutta jos mä olisin valinnut iso tissisen, niin sit musta olisi tullut vaan yksi iso kusipä, joka on internetissä täällä heiluu. Vähän niinku Mikael Agricola. Ja kukaan ei ymmärtänyt tota vitsiä. Do you think Sam will mind me pissing our book alone? I mean, I'd be kind of pissed if I was left out to the negotiation. You can worry about that later. If you don't get in there and bother him up, now you'll too be trapped in forever. I guess you're right, but we gotta make it happen first. Come on, you got the gift? Shit! We forgot to sign the card. Here, give it to me, I'll sign it first. Wow! Me päästään nimi. Tätä ilmiselvä nimi on... Tony... Stark. Kaikki kapsella, koska me ollaan rikkaita. Yeah! Mä saisin valita sen nimi! Okei, okay, my turn. Mikä sun nimi on? Sun nimi voisi olla vaikka... Lilith. Pelkkä Lilith, whatever. Ei se jaksa kirjoittaa koko nimeensä. Yours truly, Tony Stark! Se hasku tuon kapsella silleen. Yours truly, Tony Stark! And Lilith! Let me see that for a second. That's perfect. Alright, Lilith! Let's go. Wait, kiss me first. Meidän Tony Starkilla on nätein nainen koko paikassa, totta kai. No jossain niinku, onko nää niinku jossain korkeimmassa huoneistossa? Siinä on meidän titlekartti, jota odotimme. Joten, jätetään tämä jakso tähän ja jatketaan tästä heti seuraavalla kerralla, joten kiitoksia taas kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsitte, panikaa sitä tykkänappi siellä alhaalla, arvostaa sitä todella, jos sen teette, jakakaa videota kaverin tuttavissa kelle vaan ja muistakaa myös tilata mun graffiti teette, kun tulee uusia videoita. Ja ennen kuin mä sanon viimeiset sanani, niin tämä vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta, tosi dialogi heavy, että jos oikeasti jos teitä häiritte minun ääninäyttely, toisin sanoen, niin älkää katsoko tätä sarjaa, koska mä todennäköisesti nauhoitan tätä aika pitkään putkeen, että tää niinku, mä en pysty niinku, teidän kommentteihin, jos te jätätte niitä, niin mä pystyn niihin niinku vaikuttamaan silleen, koska mä teen tän niinku pätkänä, niinku pitkänä pätkänä nauhoitan ja sitä vaan katkasen aina tietyssä kohdissa, joten älkää katsoko, että tykkää tosta mun äänettöstä, joten nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!